Tää on semmonen sopiva lähikauppa. Kirsikin kun tulee, niin tästä voi vaan syhkästä läpi. Se on aika lähellä meidän himaa. Täällä on ainakin tuoreikki keni aina välillä. Kaikki hedelmiä on sit niin paljon, että niitä me paljon ostetaan. Täältä saa bonuksia. Täällä tuntuu toinen toisensa ja... Tuoret tavarat on tuoreita ja leivät on tuoreita ja ei tarvitse kauheasti miettiä, mitä se koriin laittaa. Hyvä nykyaikainen kauppa, joka myös on stadilaisen kauppa. Keskellä kylleen ja helppo tulla ja lähteä.